Moi Juha, juteltaisiko vähän miten meidän Privaten asiakkaat on suhtautunut tähän alkuvuoden markkinaturbulenssiin? Joo, käydään läpi vaan. Tietenkin tämä maailmantalouden kasvu on aika paljon hiipunut, mutta kasvua kuitenkin on, että positiivista pitää nähdä siinä. Ja ne tietyt taantumapelot, mitkä alkuvuodesta oli aika paljon ylläs, niin on hälventyneet. Tätä tietenkin tukee aika paljon tämä keskuspankin elvyttävä rahapolitiikka. Tosin tietenkin siinä on pieniä kysymyksiä herännyt, että onko se riittävää. Ja yhtenä tietenkin isona nähdään tämä raaka-aineiden hinnan muutos, eli varsinkin tämä öljyhinnan romahdus alkuvuonna oli aika merkittävä osakekurssien laskulle. Tosin nyt se on aika hyvin lähtenyt nousemaan siitä ja pysynyt tietyllä tasolla, niin se on niin positiivista myös ollut osakekursseille. Ja yhtenä tietenkin isona juttuna tässä kesäkuussa varmaan seurataan tarkasti, niin on tämä Euroopan tilanne siinä määrin, että Iso-Britannian mahdollinen Brexit-keissi tulee olemaan sellainen yksi, mitä seurataan, että pysyykö Britannia EU:ssa ja näin, niin tulee olemaan semmoinen, mitä tarkkaillaan. Miten sulla asiakkaiden kanssa on ollut? Niin, eli paljonhan tässä on nyt käynnissä tapahtumia, mutta se pitää vaan muistaa, että markkinassahan voi tulla huono päivä tai huono viikko tai ihan jopa huono vuosikin voi tulla, mutta se on sitten historia todistaa, että todennäköisemmin aina osakesijoittajat saa kuitenkin voittoa kuin tappiota. Ja tässä pitäisi vaan muistaa se oma pitkän tähtäyksen näkymä. Ja useimmitenhan tilanne on sellainen, että kun osakemarkkinat laskee, niin se on mieluumminkin tilaisuus kuin syy lähteä myymään. Joo, näinhän se on.